Ketä voisi? Upsittaa. Paparazzi. Ja onko se Lady Gagan paparazzi? Onko se sama, joka vainoo sitä? Ei, kun mä oon Vai mistähän Mr. Kakan paparazzi. Mikä? Mr. Kakan paparazzi. No joo. Mr. Poopin paparazzi. Sitten vaan Mr. Niku. Hyvä, pokasta tulee. Tulisikin. Ei varmaan tuu kun meikäläinen putsaa. Ja ihan ajallaan myös. Mitä? Ja ihan ajallaan myös. Kyllä. Ollaan ehkä melkein puolen yön aikaa kotona. Eihän tässä kyllä mitään housua. Voi ruveta lukeen kokeeseen. Niin, joo, täytyis kyllä vähän lukea sen kokeeseen. Mä ajattelin tässä aikaisemmin, että olisi ollut katsoa joku leffa ja seuraava pizzan. Ehkä se leffa jäisi pizza voi olla ihan lyhkäinen mukaan. Oliko sulla joku koe sitten ylihuomenna? Ei mulla ylihuomenna. Ylihuomenna pitäisi tehdä se äidinkielen portfolio.